Onks tää joku liikki? Liikfi? Onks tää alkuperäinen? Jos sä etit mua, mä oon oma blog. Mulla bullets for my ops. Real life selling shots, ei. Kun mä menen spinnaa, mä tähtään rintaa. Ne halus smoke, vastas oli heti ok. Free nine, fiilis niinku nine. Mulla on messis Glock, ei. Free mun crawlinnast. Ei myy mun sielu mistä hinnast, ei. Siis mä en tiedä, mutta toi kuulostaa, että toi on jostain biisistä. Toi huukki. Jostain biisistä toi jo. Kuumas, sä et oo nähnyt hiit. Mä oon tekemäs massi, mä oon tekemäs. Mä en oo mikään valkku, mun pistä ne kuin vaihtoo. Nää rap negat räppää, mun niille ei oo taitoo. Jos sä oot bitch nigga, sit sä sale dissaan. Jos sä oot real nigga, kyl sä sale hiffaan. Mekut sano tenshi. Tranquilo, vieläkin mä huude, huuda Freeziko. Free my nigga Glizzy, I ain't tryna catch no Rico. Katso sivus kaikki mua matki. Faija tuli backi, ruokki lapsi. Tää ei oo mikään keikka, miks sä nekru tuplaat. Puhut vittu savut, mä tuun pota sut ku kukkaa. Aina puhut mutkas, mut sulle ei ees oo puhkaa. Hei Niko, kiitos paljon 37 kuukautta. Kiitos erittäin paljon, mä arvostan. Jumalan siunausta Nikolan myös. Kun mä menen spinnaan, mä tähtään rintaan. Ne halus smoke, vastas oli heti ok. Free nine, fiilis niinku nine. Mulla messis Glock, ei. Free mun crawlinnast. Ei myy mun sielu mistä hinnast, ei. Tykkää savus, mut se ei tee hyvä mun keuhkoin. Miten sulla on neuvoi, mut ikin ei oo euroin. Meil on beef niinku pakke. Älä pysy ylhää, koska mä oon from El City. This ain't what you want, niinku Lil Durk, ah. Mulla on opse kenest, mä en oo ikinä hurt, ah. Niinku paparazzit opista aina kuvaa. Vaikka checkin mä menen joka mesta ilman lupaa. Made man, souli sä et pysty istu pöytään. Miten... Siis mun täytyy sanoa, että tää on biitistki. Tää on biitistki. Tää biitti ei släppää vaan tarpeeks. Tää biitti on tietsä liikaa, jos joku... Tiedätkö, 2003. Tää biitti on jotenkin oikeesti silleen niinku, mikä vittu tää biitti on, ei pahalla. Ehkä tässä ollaan yritetty just tuoda jotain semmoista 2003 meininkiä takas. Tietysti tää kuulostaa, tiedätkö, Vena. Puhut netis, mut livenä pysyt nöyrään. Mä en oo mikään internet, vittu gangsta, jos mennään sut liikettes. Tää lowkey kuulostaa semmoselta Runescape PK-video, tiedätkö, musalt. Mulla tulee mieleen, tiedätkö, semmonen, siinä on Hypercam X2. Oikee ylälaita. Sit joku vetää, tiiätsä, G-maul. Spekit. Kuuntele. Tai joku DDS-spekit, tiiätsä. Siis myönnä. Legit. Kelaa nyt! Siis mä ymmärrän tän biitin. Tässä on niinku... Tässä on, tiiätsä... Mut itelle tää natsaa. Mulle tää natsaa. Tää on vähän jotenkin 2003. Tää on sen erän biitti, mikä ei natsannu itel henkilökohtaisesti. Ei silleen, että ne on paskoi biittejä, vaan silleen, että se soundi ei natsaa vaan.